Saunan rakentaminen aloitettiin Leenan kanssa joulukuun 26. päivä 2007. Skanssi oli niin vähällä käytöllä, että sieltä päätettiin murrata kaksi petipaikkaa pois. Ja olipa meillä tarve muutenkin saada sauna, koska tämä Raision mylly, jossa meillä oli sauna käytössä rakentamisen ajan, niin se oli päätetty purkaa kans koko mylly pois. Niinpä sitten ruvettiin sieltä purkamaan rakenteita ja kannettiin ne peräkannelle ottamaan maihin siirtoa. Saatiin siihen Nummelan Vesalta puukko saa lainaa, että sillä oli helpompi niitä purkaa sieltä. Ahkerastihan siinä piti sitä mittailla ja suunnitella, ja sitten kun oli piirustukset laatinut, niin sen mukaan niitä sitten piti ruveta toteuttaa, ja siihenpä se sitten alkoi pikkuhiljaa muotoutua, kun tuo kivelän timppa tuli sitten kirveen kanssa siihen 29. päivä tammikuuta 2008 ja alkoi ahkerasti hommi. Vaikeusastettahan siinä oli aivan riittävästi. Ei siellä ollut yhtä suoraa samaan mittaista pintaan, että jokainen lauta ja koolinki, kaikki oli, joka ikinen oli eri mittaisia. Ja tapa siellä oli tilat niitä työstää, mutta siihen se timppa sitä vaan päivältä aina jakso aiheuttaa. Myllyn varastoon niitä timpan kanssa roudattiin tarvikkeita, josta sitten niitä oli helppo sinne aina tarvittaessa niin tuoda sitä mukaan, kun niitä tarvittiin. Ja muutenkin siellä oli myllyverstas meillä käytössä tarvittaessa. Ja Nummelan Vesa oli ahkerasti apuna, kun siihen kaikki ilmanvaihtoputket piti korvausilmat ja tuloilmat järjestää, ja tietenkin kaikki LVI-puoleen ja oli sähköistyksiä, piti olla pumppuja ja saadaan septivesiä sieltä, piltsi kautta, niin veet sitten septitankkiin. Ja Lindvall-Risto toi sitten rosteriputkia, jotka pantiin ilmanvaihtoa varten sitten tuonne keulakannalle. Päivä huhtikuuta Nummelan Vesa sitten asensi lämminvesivaraaja. Sehän oli luksusta laivalla, kun saatiin suoraan hanasta lämmintä vettä. Ja oli jo huhtikuu, että västäräkkikin samana päivänä. Niin se oli 25. päivä huhtikuuta, joo. Ja tässä kaapeessa sillä keulapiikissä sitä Vesan kanssa touhuttiin päivä, ja taas vaan mennä vähän osittain toistakin, ja
Niin, sieltä varten kaapista tultiin kuitenkin ulos ja ihan kaiketi entisenlaisena. Siihen meillä oli sitten, siinä oli aina sitä hyvää tuuria, kun oli näitä ystäviä. Enkö niitä on riittänyt vieläkin elämän eri vaiheissa. Saatiin aina tarvittaessa apua monenlaisia hommia. Olipa siellä myllyllä APP-sähkömieskin, joka kävi sitten varsinaiset kytkennät kiukaaseenkin suorittaa. Sitten kun siellä oli kaikki alumiiniteippaukset tehty ja teipattu ja Timppa oli saanut sen... Anteeksi, jyskin. Pinnat siellä valmiiksi, niin siinä oli sitten, oli siinä tietenkin meillä Leenan kanssa. Mulla oli vesieristeiden teot siellä ja laatotuksia ja... Sen semmosia hommia, lasitiiliä Leenan kanssa siellä asenneltiin ja monenlaisessa hommassa siinä mekin Leenan kanssa touhuttiin jollakin tavalla apuna. Ja Leenalla se aina tietenkin oli se illalla sitten puolen yön tietämissä, niin aina kun siivosi aamuksi kaikki paikat valmiiksi. Ja kyllä siinä sitä hommaa riitti. Mutta niin se etenee projekti ja eteeni kevätkin ja niin siinä vaan sitten, että juhannussaunaa siinä päin. Tuossapa se meni Timpalla täyttää, kun viimeinen kattopaneeli ei jäänyt paljon hukkapaloja, oli se sen verran tarkka poika. Ja siellä yhdet kulma piti nuo käydä siellä sahauttaa ammattikolla Lindgrenin askore siellä saharikki. Oli niin pahat viistovet siinä, että meillä ei ihan siinä käsivehkillä oikein sievä on saanut. Sitten oli homma siinä vaiheessa, että kiuas oli aika kantaa sieltä myllyn verstaalta paattiin. Ja se oli Siekkisen Oskarin ponssaama kiuas, josta me ollaan vieläkin saatu nauttia, ollaan oikein onnellisia. Ja onpa sitä kehuttu tuota saunaa, jotkut kirjoittanut vieraskirjaa jopa, että Oulun paras sauna. Että olisikohan tuo vähän vieraskoreutta lieni. Mutta hyvä se joka tapauksessa on. Siihen se sitten Nummelan Vesa asensi tuo suihkukoneen ja sen semmosia kaikkia siellä touhuttiin. Ja pikkusikeen aika siinä oli meillä vetässä. Ja timppamalla, että onko siellä koulingit koilla. Ja hyvääpä niitä on tuu. Siellä on mahtunut vähän isompikin porukka kylpäseen. Siihen se muotoutuu pikkuhiljaa. Viimeisiä siellä kulmapaloja Timppa vuoleskelle. Ja sitten
Hannan kanssa saatiin hankittua tommoset pikkupyörät, jotka oli kätsy ottaa kannelle. Meillä ei ollut silloin vielä sitä terassikatosta ja ne mahtui siellä silloin hyvin olemaan. Ja tämän Janne siellä on kytkentä hommissa. Ja Oskari sinä ihailee. On saamansa kiukusta ja lämmin vesivaraa ja saattiin seinään ja siinä sitä sitten naatittiin. Aikaisemmin sitä piti lämmittää ellolla lämmintä vettä, jos mieli saa. Ja nyt sitä saa keittiönkin kaikki lämmin vesi hanaan. Siinä vesalla on kärryssä sieltä ne purehdut. Punkat keula kansista. Ja herkullinen aika, kun Leena pääsi kiuaskisi kiviä pesemään. Kyllä siinä on nautintoa kerrakseen. Tässä sitä kyllä vain täytyy olla hyvin nöyränä ja kiitollisena. Kivelän Timo se teki sen suurhomman siinä. Ja hienon teki, että kiitokset ja kiitoksia kaikille muillekin saunan rakentamiseen osallistuneille. Ja niin sitä sitten päästiin nauttimaan oikein makoisista juhannuslöylyistä. Kiitokset vain sanoo Leena ja Paavo.
Thank you.
Party's in the new shit. Videolle, jos tämä